LibreOfficen Calc-ohjelmalla tehdään aineiston luokittelu. Meillä on tässä SM-liigapelaajien pituudet ja halutaan luokitella ne sopiviin luokkiin. Ensin selvitetään, mikä on lyhin ja mikä on pisin pituus, mitä löytyy, jotta saadaan sitten se vaihteluväli selville. Klikataan ensin A-sarake kokonaan täältä otsikkoriviltä ja valitaan tiedot valikosta tilastotiede ja kuvailevat tunnusluvut. Ja nyt meillä on tässä lähdealue nyt valittuna, että se on A-sarake, siihen kohdistetaan tuo toiminto. Ja nyt mihin halutaan vastaukset, niin klikkaan täällä jossain taulukossa ja painan OK. Ja näin me saadaan tyypillisempiä tunnuslukuja ja sieltä meitä kiinnostaa nyt sitten nämä minimi ja maksimi. Eli huomataan, että lyhin pelaaja on 168 senttiä pitkä ja pisin 203 senttiä pitkä. Ja näitä tietoja me nyt hyödynnetään, eli meidän pitäisi nyt valita sitten, että kuinka monta luokkaa me tehdään, ja yleensä ne valitaan sitten tasamittaisina luokkina. Tässä on valittu 5 tasapituista luokkaa, 160-169 ja aina 10 sentin välein, ja pisin luokka sitten 200-209. Näin kaikki nämä havaintoarvot menevät näihin luokkiin. Ja nyt, jotta voimme käyttää tätä LibreOffice Calcin luokitteluominaisuutta, niin meidän pitää tänne laittaa nyt sitten nämä luokkien ylärajat. Ja ne on nyt sitten ne todelliset pituudet, jotka vielä pyöristyvät sitten tähän kyseiseen luokkaan. Eli täällä nyt tulee sitten 169,5 senttimetriä on se todellinen yläraja sitten tälle luokalle ja sitten seuraavalle 179,5 vastaavasti. Ja nyt kun meillä on tässä pari mallina, niin voidaan maalata tästä nämä ja tätä hiirellä täältä oikeasta alakulmasta laajentaa tätä sarjaa näin, että saadaan näille kaikille sitten nämä tiedot näkyviin. Eli laajennettua nämä todelliset luokkien ylärajat. Ja aina tätä otsikkoriviltä voidaan leventää sitten tätä näkymää, että saadaan sarakkeelle lisää leveyttä ja näin kaikki tieto sieltä näkyy. Ja nyt tätä tietoa me emme enää tarvitse. Me voidaan tämä vaikka tästä laittaa piiloon ja deletellä vaikka poistaa. Ja nyt sitten tähän me haluttaisiin sitten nämä frekvenssit näille luokille. Ja nyt jos halutaan sitten nämä keskitettyä kaikki, niin tästä valitaan tuo keskitys. Eli tähän nyt sitten tilataan tuo komentofunktio, joka sitten tuo tästä koko aineistosta, kaikista näistä pituuksista laskee sen, että kuinka monta kappaletta havaintoja tulee sitten tähän ensimmäiseen luokkaan ja toiseen luokkaan ja niin edelleen. Ja täältä löytyy nyt tämä ohjattu funktion luonti. Otetaan se ja täältä valitaan tämmöinen taajuusfunktio. Eli taajuushan tarkoittaa frekvenssiä, niin sieltä otetaan taajuusfunktio ja mennään sitten täältä ohjatusti eteenpäin. Eli tästä avautuvasta ikkunasta täältä alareunasta löytyy sitten seuraava. Ja nyt sitten tämä kysyy ensin, että mistä löytyy nämä tiedot, joista se luokittelu tehdään. Ja täältä voidaan klikata tätä A-sarakkeen otsikkoa ja se laittaa meidät kaikki A-sarakkeesta löytyvät numerotiedot otetaan mukaan. Ja sitten se kysyy, että mistä löytyy nämä luokat. Ja nyt me laitetaan tähän sitten se tieto, mistä löytyy nämä luokkien ylärajat, eli maalataan tästä nämä. Ja nyt meillä on kaikki tiedot annettu tämän taajuusfunktion luomiseen ja klikataan täältä OK-painike. Ja nyt se laskee meille tähän tämän valitun solun alapuolelle sitten ja siihenkin kaikki nämä, kuinka monta kappaletta kuhunkin luokkaan menee ja laittaa vielä täällä viimeisen ylimenevien lukumäärän sitten näkyviin. Eli tässä tapauksessa 0 kappaletta havaintoja menee sitten yli tuon ylimmän luokan niin kuin pitikin. Ja nyt meillä on tämä luokittelu valmis.